Tervetuloa pelkkää alamäkeä perjantai-pannujen pariin. Mä pyysin teiltä videoita teidän kaatumisista ja tehän vastasitte kutsuun. Niitä on saapunut hyvä liuta, joten mä totesin, että näistähän saadaan sarja aikaiseksi. Ehdin miettimään nimiksi esimerkiksi keskiviikkokeissit tai torstai-turvat tai perjantai-pannut. Mennään nyt perjantai-pannuilla tällä kertaa. Mä katon kasan videoita ja fiilistelen teidän kaatumisia. Te äänestätte viikon parhaan kaatumisen ja High Five Bikes lähettää kyseisen kaatumisen lähettäjälle palkinnon. Eikö tää kuulosta ihan hyvältä? Hypätään videoiden pariin. No niin, hypätäänpä sitten teidän lähettämien klippien pariin. Mulla on tässä 12 klippiä ladattuna ja ei muuta kuin ruvetaan ihmettelemään. Sieltä tullaan fatbikella, reipasta kyytiä. Okei. Mun täytyy myöntää, että mä en kyllä tiedä mitä kuski kuvitteli tässä tapahtuvan, mutta ei varmaan toisaalta asioita täytyy kokeilla, niin silleenhän me opitaan. Ei muuta kuin hypätään seuraavan klipin pariin. Tää näyttää LKPltä. Sieltä tullaan. Ja se oli ihan semmonen klassinen Dead Sailor, eli näette, niin tossa kaveri lähtee jo hyppyrin nokalta tolleen pikkusen killissä ja sen kun tajuaa, että oho, nyt lähtee killissä ja tätähän mä en saa suoristettua, niin useimmat jäykistyy sitten siihen pyörän päälle silleen odottamaan sitä alastuloa ja sitä kutsutaan nykyään Dead Sailoriksi. Te näette noin numerot tuossa videoklipin ylänurkassa, niin painakaa mieleen sieltä oma lempparinne. Laittakaa lopuksi kommentteihin teidän lempparivideon numero, niin katsotaan ennen kuin julkaistaan seuraava jakso näitä kaatumisia, niin katsotaan mikä on saanut edellisessä jaksossa eniten ääniä ja High Five Bikes on lupautunut lähettämään yllätyspaketin kyseiselle sankarille, koska kyllähän näistä julkisista kaatuiluista pitää palkita. Meikäläinen on vaan tyytyväinen, että se ei ole tällä kertaa minä, joka olen täällä näitä suorittamassa. Mukava olla katseriaan roolissa välillä. Kolmas klippi ja sieltä on pöytähyppyriä tulossa. Jaha, lyhyesti jäi. Toi on kyllä komea jälki, siis tämmöisiä perinteisiä niin sanottuja keissauksia, eli kun hyppyri jää lyhyeksi ja tiputaan tuohon tasanteelle, niin niitä on toki nähnyt runsaasti, mutta se, että sen jälkeen tultaisiin hyppyrin kylkeä alas, niin on kyllä ehkä ensimmäinen kerta, kun näen tommosen. Ei se mitään, komian näköinen. No, Sappen rollercoasteri. Ui. Vielä mentiin yli. Onko se kunnossa? Sattuuko pahasti? Ei. Nyt kun tiedätte, ketä piti seurata videoklipissä, niin kattokaa kärjessä ajavaa. Sieltä mentiin vähän ennen kuin puulaituri loppui, niin mentiin puulaiturin reunalta yli ja siitähän lähtee sitten eturengas alta. Onneksi ei päätynyt noille kiville asti, vaan jäi tuohon nurmikolle. Onko se kunnossa? Sattuuko pahasti? Ei olisi muuten ollut pitkä matka tuohon kivikasaan. Ui. Siellä meni kyllä eturengas. Makke hei! Ton enempää ei vastapattiin voi jättää. Mitä tapahtui? Kuvaaja tulee haukkumaan. Kerrotko meille mikä on homma? Taisi olla elämäni hienoimmat pannut. Oot sä ok? On mä ok, mutta ei meidän pyörät ei oo ok. Come on. Siinä meni niinku kaikki. Siinä meni kaikki. Vetokunnosta. Kyllä ton Antilla on pinnoin mukaan, niin on varmaan rihtaa tosta kyllä. Kuitukiekko niin entinen, että ei vitsi. Okei, sieltä tulee seuraava. Tää on kans jännä. Mä en tiedä mitä
minkälaista ennätystä siinä yritettiin, mutta sieltä kesti tultiin pikkusen kovempaa kuin kuskilla skillit riitti, eli aivan suoraan bermistä yli. Sitten ollaan taas sappeella. Oho! Fuck, you good? Onneksi nousi sen verran nopeasti, noi on ikäviä. Toi on niin sanottu OTB eli over the bars, eli eturengas varmaan tökkäs johonkin ja sen jälkeen lennetään ohjaustangon yli. Joo, se nappasi tuohon puulaiturin reunaan eturengas ja siitä yli. Onneksi kuski nousi saman tien ylös, toivottavasti se on kunnossa. Olisiko tää ruskosta? Taitaa olla. Joo, onneksi oli pehmeä paikka kaatua. Toi on aina ikävää, kun tulee jostain hyppyristä alas silleen, että tajuu, että okei, tosta pitäisi saman tien hyppyrin jälkeen kääntyä. Mut fiilis on, että sä tuut liian kovaa ja silloin sä nappaat yleensä jarruja. Ja jos sulla on jarrut pohjassa, niin pyörähän ei käänny, vaan se jatkaa liukumista suoraan eteenpäin, jolloin usein sitten pahentaa itse tilannetta jarruttamalla. Ja tietenkin vielä se klassinen siihen päälle, eli sinne mennään mihin tuijotetaan. Eli tuossa kohtaa kuski rupeaa katsoa tuota puskaa, että ei saakeli, tonnehan mä tässä päädyn, niin sitä varmemminhan sinne päätyy, mitä enemmän sitä tuijottaa, kun pitäisi katsoa sinne, minne haluu kääntyy. Se näytti onneksi melko harmittomalta kuperkeikalta. Aha, ei ole Suomessa enää omian näköistä sharkfinia. Se meni pitkäksi. Fuck. Toi oli hurjan näköinen, mutta joo, tää ei nyt ole siis lääketieteellistä ohjeistusta tai niin edelleen, mutta mä oon itse tyytyväinen aina kun mä näen pannujen jälkeen, että joku nousee saman tien pystyyn, koska vaikka totta kai sä oot ihan adrenaliinihöyryissä, joten voi siinä olla sattunut jotain, mutta sanotaan, että jos niin kun on pahasti mennyt asioita poikki katki, niin sä yleensä jäät kyllä tonttiin etkä sinkoa pystyyn. Ja sitten jos oma älli riittää ja pääsee tolla lailla pystyyn, niin sen jälkeen vielä saman tien kannattaa siirtyä siitä hyppyrin alta sivuun. Tässä nyt ei enää, kun lennettiin bermin yli, niin ollakaan hyppyrin alla varsinaisesti, mutta se meni komeasti pitkäksi. Keula edellä sinne ja saman tien bermistä yli vielä. Ai että maukkaan näköinen. Komeet vetämistä. Ison kokoinen hylläkin. Ja Hanttala takaisin LKP:llä. Ja siellä meni nurin. Letkassa kun ajetaan, niin on aika hyvä olla silleen vähän pidempi hajurako tai kova luottamus edellä ajavan hyppytaitoihin. Ja melkein sanoisin, että ei olisi tässä kohtaa kannattanut olla kova luotto. Sieltä lähti klassinen Dead Sailor ensimmäiseltä ja perässä tuli ei onneksi tippunut päälle, mutta yes. Hyppyri ja se meni pitkäksi oikein urakalla. Siinä vissiin singottiin seuraavankin radan puolelle. Eli tästä ja sitten johonkin välitilaan ja vissiin viereisen radan hyppyrin gäppiin suoraan. Kivikosta onneksi pyörähdettiin heinikkoon, ettei tiputtu suoraan kivikkoon. Siellä ollaan Mielakassa. Ja sillä lailla. Kun nyt tässä näitä termejä samalla on koittanut kertoa, eli OTB oli tangon yli meneminen ja
Dead Sailor oli se, kun sä oot jääkittyneenä siinä odottamassa maahan tippumista, niin tämän nimi oli klassinen peräkorkea. Eli hyppyri pukittaa, kun sä et paina silleen käsillä ja jaloilla reippaasti sitä hyppyriä vasten, jotta se heittäisi sua nätisti ylöspäin, niin se takarengas jalkojen niijatessa niin potkaisee sun koko paketin kippaamaan eteenpäin. Se on kyllä tosi inhottava fiilis, kun nokalta lähet niin, että samalla sä oot koko ajan kippaamassa eteenpäin. Toi ei onneksi pyörähtänyt niinku ihan kokonaan yli, et ei tultu niinku pää edellä sieltä. Toivottavasti kaveri on kunnossa. Tässä oli tämän viikon perjantai-pannut. Pistäkää kommentteihin, mikä oli teidän mielestänne paras numero. Jos ette vielä osanneet valita, niin sitten vaan takaisin video alkuun ja numero talteen sieltä. Lisätkää se kommentteihin, niin High Five Bikes lähettää joka viikon voittajalle jonkun kivan ylläripalkinnon. Jos te haluatte mukaan näihin pläjäyksiin, niin tuossa videon kuvauksessa on ohjeet, miten mulle kannattaa noita videoita lähettää, niin pidetään show pyörimässä. Kiitos ja ensi kertaan!